Minä olen huipputyylikäs ja upea, 178 vuoden ammattitaidon omaava, muodin ja kauneuden ammattilainen Leena Sarpi. Rusetit suoraksi ja kulmat koholle. Minä tiedän, minkälaiset kengät menevät mustan jakkupuun kanssa. Kuka nyt köyhien kenkiä katselisi? Ja minä tiedän, mikä näyttää pyylevän naisen päällä parhaalta. Se on ruumisarkku. Tämä on Leenan ryysytiimi Christmas Special. Oho, on pallit naamalla. Tervetuloa Leenan ryysytiimiohjelman pariin. Ja tämän joulun kunniaksi mä olen ajatellut stylata koko perheen. Ihan äitin, isän ja tyttären. Mulla on saavuttu tänne Erikinkadun Paloni-nimiseen pikkuputiikkiin. Täällä on aina ihania tällaisia design-vaatteita suomalaisten tekemiä. Miksi mulla on täällä, niin mä en köyhien kauppaan mene, että mua ei Anttilasta kyllä löydy. Mut mä oon tuonut tänne kasseittain kaikkea kivaa Anttilasta ja Sokokselta ja Uffista. Niin käydään katsomassa, että minkälainen perhe tänään on kyseessä. Se on muotia, mutta sinä et tiedä siitä mitään. Mä oon Heidi, 46 vuotta ja kotiäiti. Kaverit sanoo Masaksi ja on yksityisyrittäjä autoalalla. Ja mä oon Kirsi 15 ja moro. Ja milläs mielellä Taskisten perhe on lähtenyt leikkiin mukaan? No me ollaan tossa Matin kanssa vähän puhuttu, että että olisi kiva, että jotain eväitä saataisiin tästä tuonne joulupöytään tänä vuonna. Meillä on aika vähän panostettu siihen joulupöydän ja joulun pukeutumiseen. Just että kun yleensä menee aina niin viime tippaan se laittautuminen ja semmoista, että viimeiseen asti siellä kyökissä on ja ja sitten joulusaunan jälkeen teeksi iho on semmoinen punakka ja silleen niin kuin jotenkin tosi vähän jaksaa panostaa. Olisi kuitenkin kiva, että siihen olisi niin kuin panostettu, kun se on tämmöinen niin kuin muistojen juhla. Joo, se on kyllä. Se on hyvin sanottu, mutta mä oon tullut tekemään teidän toiveista tänään totta. No niin, katsotaan mitä Masalle on keksitty. Tule sulas! Ai että, mä tiesin, tää on nappiin. Toista asua ei tarvitse kokeilla. Tää liivi, niin tässä on upeeta se, että kun tää on sillä sopii kuusen alle hyvin. Kun sä oot juonut sen 1,5 litraa sitä viiniisiin, kato siinä illallisella, niin sitten tuuperut sen kuusen alle ja sä oot ihan sen paketilta. Se on se ruoka, joka väsyttää, se on niin hyvin hiilihydraattipitoos. Just niin. Sano vaan itsellesi just toi pidät toi, tää on hyvä. Ja mä oon päättänyt sen tavalla, että et syty joulukynttilöistä palamaan, niin tähän on laitettu sellainen paloneesta suoja. Lämmin. Kun sä haitset joulupukkia sieltä pihalta, niin voit tuupertua puoleksi tunti ihan siihen rauhassa nukkumaan sinne kinokseen, ettei iske toi hypothermia. Ja sit nää poronsarvet. Nää mä ajattelin ihan sulle especially. Kato, kun lapset pelkää humalaisia, niin sit kun sä sieltä möngerät sieltä kuusen alta yritä töötästi joulupullua, niin tiedätkö mitä tapahtuu? Lapset luulee, että isä vaan hassuttelee, kun sillä on noi poronsarvet. Tää on parasta, mitä me pystytään sun kanssa. Ei kai. Ei, kyllä se on nyt siinä. Nyt käydään katsomaan, mitä Leena on keksinyt sille pojalle, jolla on ne aika isot tissit. Ai että! Kyllä Leena on taas onnistunut. Tää on ihan mieletön. Tuli ihan rohkeasti siihen. Eikö sun mieletön? Mitä mieltä sä oot tästä asusta? No mikä asutaankaan? Siis tässä on jotain tosi huonoja kirjoja ja kuulokkeet. Kato, mä ajattelin, että kun sä oot noin sulkeutunut teini, niin on parempi tällaisen stressaavan joulun aikana hautautua sinne kirjojen ja DVD- ja sinemaattisten kokemuksien ja fantasiakirjallisuuden pariin. Ja sit seurapelejä voi pelata. Tosin kyllä sun vanhemmat, niillä on kauhean kiire siellä keittiössä, äiti tjökkää ja isä vaan jodokaa. Niin sit mä ajattelin, että mä annan sun korttipakan, niin voit pelata Le Passionsi, Le Solitaire, tiedätkö? Ja musiikki pauhaa, siellä on Le Chic, kyllä vaan kuuluu päässä, että tällä tavalla. Ja sitten kirjoissa laatu lukemista. Ja sitten mulla on täällä sulle myös Twilightit DVD:nä ja kirjoina. Sä oot lukenut ne jo. Aivan, mä vähän arvelin tätä, niin mä annan sulle, että vähän rohkeampaa, kun 15-vuotiaat kuitenkin oot, niin 50 Shades of Grey sidottu, että ei tarvi sitä äitin kopioa sitten lukea. Rusetit suoraksi ja kulmat koholle. Seuraavaksi meillä on tulossa tänne perheen äitiä. Heidi, tules sitten esiin sitten. Ai nyt on kyllä, nyt on sellainen joulukarkki, kunnon sähäkkä. Ai että, nyt on joulu, sä hehkut joulun tunnelmaa, mitä sä oot mieltä? No tää nyt on silleen vähän, että aika tämmöstä niinku perinteikästä, että just tämmöstä mulla on yleensä joulusin ollut, että tää on musta ehkä vähän
vähän mielikuvitukseton. Mut se on perinteistä, se on nostalgista ja siinä on semmoista tuttavallisuutta. Kato, kun sun miehelläs kuitenkin on klökistä ihan sumeena silmät ja se kattoo sulta tällä ihan silmät kierrossa, niin kun näkee tän, niin se on, ai nyt on joulu! Ja sit jos olisi bikinit päällä, niin se voisi luulla, että onko se nyt juhannus? Että se on kiva pitää hänet kartalla, että tää on semmonen, mut kyllä mut älä, ei hätää, mä oon miettinyt sulla tähän toistakin, että kokeillaan seuraavaa vaihtoehtoa. Ihan mielellään. Tää on kiva. Kato mitä sitä. Nyt tässä on se joulun tunnistettavuus ja arjen mukavuus yhdistettynä. Että tässä on joulupunainen ja sitten että miksi sitä olla yhtä erilainen kuin sä oot arkenakaan. Kotiäiti, joka istuu siellä ihan perseleviä on kattelut saippuaperoita ja ostos-TV:tä siellä. Tää on kiva. Pehmät herran jumala rupee koko joulua olemaan niinku kylpytökki päällä. Ja katsotaan sitä kolmatta vaihtoehtoa. Tieto. Ai. Siis tämähän on Leena niinku jätesäkki. Joo, eikö se ole fantastinen? En mä nyt oikein tiedä. Siis, että meinaatko, että mä pukeutuisin joulupöytään niinku jätesäkkiin? No et sä olet kuullut Heini sitä vanhaa kunnon sanontaa, että hän näyttää upealta jopa jätesäkissä. No mä luulen, että siinä tapauksessa ei ole puhuttu 46-vuotiaasta kotiäidistä. Ja mä ajattelin tällä, että on ergologi, eli tämmönen tosi käytännöllinen. Kuvitella, siellä sä siivoat, laitat joulua valmiiksi, hiki lentää kuule vaan, ja rosollit libereillä, ja kaiken näköistä kuule ruokaa, ja kinkkunesteitä, ja sieltä vähän bindeksiä, pyyhkäset kuule tästä näin vaan, ja sä oot valmis joulupöytään. Aivan fantastista. Tämähän on kuin se Laura Birnin mekko siellä linnassa. No, mut hei, mä tiedän. Pidistetään tätä kuule semmosen helminauha korulla tähän näin. Vai olisiko se vähän too much? Ootsä Leena ikinä kuullut, että muovihan hikoiluttaa myös, että... Mut sitten se on hyvä, sä laihdut siinä vähän, kun varmaan se joulukinoakin tulee. Mä sitten on päivät päästykseen täällä itseäni turruttanut tähän omenasiideriin ja hyvältä maistuu, että golden cat.